Okei, uusi trippi, olemme myös Lontooseen, Ryanair tunnin myöhässä. Ja meidän lifehacki on se, että Madde menee sen Finnair ilmaislipuilla. Ja sitten me mennään Ryanairin halvoilla lipuilla ja Madde ottaa meidän laukut. Okei, once again. Nothing. Siis täällä on tämmönen ihan klimppi. Olemme saapuneet Stanstediin ja tässä olisi jotkut seuraavat 8 tuntia tyyliin. So, all right there it is. Sitten kun tää siis se aise, mikä lähtee se kortilta. Tää on tätä elämää, kuulkaa. Upeeta, nautitko? En. Mä nautin. Hei, nyt nauttimassa. Niin, mitä se on? Ihan onks kommentteihin? No comment oikeesti. Mulla ei edes riittänyt penkkiin, niin mä oon lattialla. Koska tää yksi tiilas. Ja sit näissä muissa on jotain, en tiedä, tuskin näkyy. Meidän vielä nukkuu, mut tää koko kenttä on ihan tyhjä. Täällä ei ole ketään. Siis, joo. Me ollaan jossain bussissa. Bussi. Maksettiin vähemmän kuin jotain, mutta liikaa silti. Ihan liikaa silti. 20, ei. Ja tunnin matka. Ja ei edes päästä suoraan sinne. Ei ollut värtti. Okei, me käveltiin tuolla ulkona sikakaa, kun me yritettiin etsiä se freakin hotelli, tai nois hotelli, mut whatever it is. Joo. Ja siis kun siinä luki vaan se kadun nimi ja siinä ei lukea mitään muuta. Ja me oltiin niinku menettävässä toivoa. Me varmaan puoli tuntia vaan käytiin siellä ja kaattiin kaikki nää joo, siinä vastaan se mulla on tullut viesti. Jos tyyppää se, että kun sä lähetät kuvan sun passista, niin sit se antaa sen tarkkaan osoitteen. Mä oon silleen, että olisi yhtä aiemmin lähettää tätä viestiä, kun mulla on netti päällä. Niin, jos olisi lähettää se aamulla, niin mä olisin nähnyt. Joo. Niin me kysyttiin joltain tieohjeetkin ja se on vaan silleen, en mä tiedä mistä on, kun tässä lukee vaan tää tien, niin nyt mä oon kaupassa ja kello on, mä oon niinku liikkeellä. 10. Kello 10, mä oon liikkeellä sillä kauan ja pääsee 12 niin 2 tuntia vielä. Kuluttamassa aikaa. Mä oon siis nukkunut ehkä ihan maks tunnin, että alkaa vähän painaa. Madde on saapunut. Minä olen saapunut. Se on ihme, vittu en oo ikinä pelännyt näin paljon. Here it is. Olemme löytäneet. Tää on niin sas oikeesti, tää on niin sas. Ok, moi ja tervetuloa Kaislan vlogiin. Me päästiin hotelliin. Eli siis meidän host Mike ei lähettänyt 12 koodia, vaikka se kiitti. Mike sit vähän laitettiin, että Mike missä koodit ja sitten me saatiin ne vihdoin ja me päästiin tänne, mutta sitten me huolittiin mukaan siivottua, että me piti 12 päästä tänne. So, nyt me otetaan sketchis keittiössä. Tää on aika ruma pöytä, mut täällä on ilmasta safkaa, tai siis jotenkin muiden safkaa. Mut jos mä syön ne, niin ilmasta silloon. Primary priorityt on kyllä niissä. Me ollaan huoneessa. Täällä on 3 sänkyä. Televisio. Hei, me voit saada sitä auki. Minne se peili katos? Tuolla on peili. Ja täällä on mehu. Ja täällä on Madde. Jos tää se voi niin. Ei ollut luteita ja ihan nice view. No, Et joo. koska, kato, Ihan nice. näillä kelasit sillä. Sulla on elämäongelmia. Joo, mulla on Hyvin menee. white girl problems. Täällä Lontoossakin on siis tänään tämä Taylor Swiftin keikka ihan tajuttu. Sekä Dublinissa, koska siellä on kaikki kallista sen takia. Että kaikilla on tosi hienoja asuja. Me ollaan niin alipukeutuneet oikeasti. Siis meillä on 2 laukkua mukana. Madde on ostanut sen Ryanair lennolle 2 ruumaan menevää ja 2 sinne cabiniin menevää. Eli se on 4 laukkua plus se personality, eli 5 laukkua yhdellä ihmisellä. Kun meillä on 2 laukkua koko reissussa, tää vaan sattuu sydämeen. Siinä se nyt on. Nyt mä tiedän mikä musta tulee isona. On. Moi guys, selvittiin. Kello. Pääsee kotiin. Pääsylippu kotiin, minulta puuttuu, mutta kello nähdään. En osaa lukea kelloa, joten ei väliä. Siellä on London Eye myös. Joo. Ne pakollisesti lähtenyt himaan.
Joo. Ollaan täällä. Nauttimassa elämästä. Mehu tallessa. Jos mä ikinä valitan tästä edes, että mulla on vessahätä, niin voin muistella tätä hetkeä. Hei, oota. Voiko jompikumpi droppaa mun? Olemme selvinneet. Takapelit himassa. Pitkä päivä. Okei, uusi päivä on ollut. Me tultiin taas tänne, mikä tän nyt, Westfield kauppakeskukseen uudestaan. Koska mä olisin mun mittareissa sikti ja mä en oo vieläkään päässyt. Mut jo aamulla niin mä olin märkku Kaisla heräs 6:00. Koska mä nukkusin vasta 5 tuntia. Ja Mehu meni nukkuun myöhään, Kaisla heräs aikaisin ja mä en edes valittu. Mut mä menin nukkuun oikeesti melkein samaan aikaan. Pesin nää hampaat, menin sen jälkeen nukkuun. Ja tää herättää 6:00 aamulla, niin mä olin ihan mädeissä oikeesti. Mut näin mennään. Olemme Notting Hillillä. Okei, me ollaan nyt täällä Portobello Marketilla. Ja me ollaan kävelty täällä ja otettu kuvia. Very nice. Älä vaan. Tultiin Chinatowniin. Moi guys, tänään on ollut päivä. En tiedä milloin on päivitetty ja mitä. Käytiin, vihdoin eilen on päästy. Yeah. Toi pääsi sen Victoria's Secretiin. Älä vaan. Mä pääsin Chinatowniin spendaa rahaa. Tänään on kyllä spendattu, pakko myöntää. Ei oo tilit vielä sileenä, mutta ainakin lähempänä. Ei ole kuvia edes tänään. Niin, tänään oli kuvaton päivä. Tuolla on niinku oikeita tiemiehiä. Ok, moikka. Eli siis mä onnistuin rikkoa tän. Mut tänään se toinen osa on täällä. Mut siis mä rikoin tää eilen ja ei tätä kukaan korjannut, so... Ok, moi guys. Tänään Mehu saa olla vastuussa. Moi. Vastuuvalmentaja. Okei, uusi päivä. Mulla on mun uusi hame, minkä mä ostin sen Westfieldista. Ja tykkäättekö muuten mun täysin, en tiedä näkyykö nää, mut mun täysin natural rusketuksesta. En tiedä näkyykö ne, mutta joo, vähän kesti lähteä. Ja tässä on tää myönti ja muuta. Tää on ihan pretty. Meillä on Maddekana kulissijuomat, kato niin. Tää on niin feikesti liumeikin. Jos jotain, niin tää tarvitaan. Me kävelään Madden syttäreen näiden kanssa. Moi, me nähdään vettä. Tultiin katsoa myöskin jotain kivirakennusta. Niinku, girl, oisko se takakamera mitään? Ei. Oliko sulla jotain asiaa? Niin, että oltiin tuolla Benskun luona ja sitten Isolla Benskulla. otettiin puhelinkoppeen kanssa kuvia ja nyt tultiin tänne Tower Bridgelle. Että... On kyllä torni. Yeah. Wow. Aina niin iloinen näkemässä nähtävyyksiä. Oikeesti hyvä, menee mun se asia. Niin. Me ollaan vaan niinku jotain kodittomia. Joo. Niin, mutta tällä... Eli fiilikset tällä hetkellä on siis sellaiset, että mä aikaan tänään ikinä laittaa kartturiksi. Ei kannata mua katsoa metroi. Siis me yritettiin sieltä Tower Bridgeltä päästä Brandiin, mut siis me mentiin eka niinku sieltä Tower Bridgen asemalta jonnekin Charing Crossille tällä tuollaista. Sitten se näytti mulle, että meikä niinku, se mentiin niinku seuraavaan johonkin metroon tai tämmöisen, en mä tiedä mikä näin nimi on, niin semmoisen, sitten mentiin takaisin ohi sen saman paikan, missä me oltiin just menty. Ja siis me mentiin senkin ohi, nyt me ollaan aivan perseisiin, nyt mennään takaisin sinne, mistä me lähdettiin se Charing Crossille. Me ollaan niinku 3 kertaa hinattu tätä samaa matkaa. Nice. Et elämä haluat vähän niinku hiipuu tässä jo kyllä. Kieltämättä. Mutta Ei me tarvitse sen. me ollaan ihan perseessä. Mä en tiedä missä me ollaan. Ollaan mennäis Lontoossa, en tiedä varmaan. London Bridge, 3 kertaa Loren sanoi parin tunnin sisään. Me tultiin nyt Primrose Parkkiin. Luulet, sä haluaisit takakamera. Hänne. New house.
uusia kavereita. Hän tuli pyytää kuvaa ja sit se kysyi. Ne pelaa Okei, Madde päätteen pelaa totuttaa. Mut siis tuli pyytää kuvaa Kaislalta. Sitten sit se oli silleen, what's 1+1? Se Kaisla oli mitä vitsiä. Sitten mä aloitan nauraa. Sitten se oli silleen, you know the answer, what's 1+1? Sitten kun Kaisla sanoo 2, sit se oli se, okei, kiitti, moikka. gang gang. Onko nyt let's get loud? Joo, out. let's get out. Ihan oikeesti. Onko Tää on iso. Bro. Noin 2 marjaa. Ennen kuin huomaatkaan. Joo, oikeesti. Tiedätkö, kun tulee läällekin niin saa tuntua sarvet tatsaa. Tykkää. Joo. Uusi päivä. Ei päästy etsiä Canterburyyn, niin mä olisin halunnut, mutta ollaan brändisoituskupissa. Hermolama. That's hermolama. Tää on Urban Outfittersin nää miesparkit on ihan parhaita. Täällä vois olla Joo, täällä on vaikeeta, kun tää mobiilidata on täällä ihan paska. ja mä oon käyttänyt mun limitin. Mä oon otettu täällä 3 päivää. Ihmiset joutuu lukemaan metroissa kirjoja, koska metroissa ei toimi data tai mobiilidata tai service. Miten nää niinku elää? Tulikohan tehtyä? Mä siis pyysin näitä päivittää vlogia ja kertoa vlogiin, että missä me ollaan, kun mä kävin kiertää tuota paikkaa ja ottaa kuvia. Ja tässä on mitä mä sain. Ollaan täällä. Send help. Sano nimi. Mikä tää nimi oli? No täällä on näitä vitun juttuja. Eli me ollaan täällä vitun linnalla. Tai siis mikä tää on? Turistinähtävyys. Turistinähtävyys. Täällä on ihan hiton kuuma. Siis mulla ei ikinä ollut mun elämässä siis näin niinku kuuma. Että täällä ei näe niinku yhtään mitään. Mutta tuolla on tommonen kultajuttu. Niin joo. Joten kuvasin tän sitten itse uudestaan. Olemme nytten siis Buckingham Palatsilla, koska ajateltiin, että tää on sen verran semmonen, että pakkohan täältä on käydä tänne tulee. Niin. Joo, tultiin sitten tänne, kun ei nyt ollut parempaakaan tekemistä. Täällä on vaito aika kuuma. On aika pommin varma tieto jopa. Mun lasit niinku... Me tultiin Camden Marketille, koska miksei. Koska me huun ideat feilas. Nyt se loppuu. Eli siis Madde halusi tänne, mikä toi? 3 päivää putkeen. Shake Shackiin. Se halusi oikein shake. Me tultiin tänne Camden Markettiin vaan sen takia, että päästään sinne ruokapuolelle. Mutta sitten 3 kertaa todella sanoen, niin se vähän niinku meni kiinni sillä välin, kun me oltiin tuolla Madden shakeissa. Joo. So, yeah. Koska reissu tulipahan tehtyä. Tuli vaan tehtyä. Let's go guys. Me löydettiin Elämän ilo löytynyt oikeesti. hienoimmat kengät ikinä. Ikinä. Uudet kalat on nyt tässä. Paljon nää maksaa? Siis meidän hotellin tyypillä on täysin samanlainen. Tää on Toi on niin hieno. Tästä mun pitäisi ottaa kuvasta, kun sä joskus oot poikaystävä. Joo, eli me ollaan nyt täällä Tubeissa ja me mennään tänne. Gang gang. Ja siellä, mä tiedän vaan, että siellä on Primark. Mut me ollaan nyt täällä. Nää on kynnet ja nyt me ei saada enää mun koruun kiinni. Kato. Gang slay. Hey guys! Me ollaan myös nyt Canterburyyn ja me löydettiin tähän bussiin, kuitelkaa. Just, oli kyllä aikamoinen. Mä näin TikTokissa, että piti olla 50 minuutin junamatka, mutta me ollaan vähän broke linjaa, niin se on tää bussissa juttu, että 2,5 tuntia. Kestääks tää 2,5 tuntia? Mehu lopeta, päästämme ikinä kotiin. Olemme siellä 4. Mä just sanoin teille se reality check, että tää ei se kestä 50 minuuttia. Ei nää sit halunnut kysyä kauan tää kestää. Kelannut sanoa. Mä sanoin eilenkin, mutta ette kuunnella. Niin Kaisla on laittanut tekokynnet. Niin 2 on jäljellä. Mulla on kaikki. Että No oli vähän kiire. kun me tultiin tänne Canterburyyn. Ei Canterburyyn, en mä tiedä mitä tässä on tänne. Että tämmönen me sitten tultiin tähän The Spottiin. Tää iloiselta näyttää kyllä. Puhelinlakko. Niin Mun puhelin on lakossa. joo, ihan pretty. On täällä kukkia. Ei sieltä tule nyt tommonen.
Me editoitiin Maddelle opiskelijakorttin päässä halvemmalla tuollaisen veneeseen. Siitä tuli tosi hyvä. No on tääkin. Ollaan täällä. Otettu kuvia. En. Hyviä ostoksia. Se on kirkko. Se on semmonen katedraali. No mä haluaisin myös, että niinku mun jalkailla olisi vähän enemmän tilaa. No, mutta kun tässä on ongelmia. Kirkko soi, kello on puoli. Tunnin päässä lähtee bussi. Mä oon tän kirkon niinku jossain sisällä. Tai mikä onkaan. Tää on ihan leija. Ihan cool. Eli moi guys, me ollaan myöhässä, koska mehu myöhässä. Jee, ei tehty muuta. Lakkasin mun kynnet, ei kun liimasin nää. Olemme löytäneet bussin. Näin on. Ollaanko? Ja saatiin viime hetken kuvat kiveen, kun taivas meni vähän sinisemmäksi, kun päivällä se oli vähän valkoinen. So, Madde näyttää Niidan elämää. Mut joo, ollaan löytty bussia, et aika niinku successful. Sanoisin minä. Guys. Madde osti erittäin hyvän ostoksen Primarkista. Tää on mun paras ostos koko reissu. Että siellä sitten kun Dublinin lattialla nukutaan, niin noita mennään. Siinä on sitten. Ok guys, matkalla metroon ja selvittiin. Bussi oli ajoissa ja kisa ei ollut myöhässä. Et niinku... Bussi oli ajoissa, mut ei kyllä menomatkalla ollut. No ei niin. Että joo, se olisi sitten vihreeseen puuhun ja nukkumaan. Elikkä siis, mä en nyt paljastu. Kattokaa tätä kaista. Sori, mä en pakko kuottaa. Mä en suostu kertoa sille mitä mä kuvaan, mut siis... Kattokaa! Tää on vähän niinku muuten, en mä tiedä, on tää vähän tämmönen, mut sit täällä on tämmönen häpeä pilkku. Lopeta. Aina kun on jotain siis mä kerran valitin, kun tässä oli jotain. Mä valitin, että miksi tää näyttää sikaa, niin tyyppä laittaa se kädessä ja heittää sen tonne. Aika. Et näin mennään huomenna lähtöön, että ei kun pakkauksia vaan. Ok, moi guys. Mä oon ihan delannut, koska mä en jaksa. Mun harja on tuolla ja mä en jaksa etsiä. Me check-outettiin meidän huoneesta. Eikä löydetä sitä bussia sinne jonnekin Dubliniin. Ja harkitaan taksia. Ja me mennään ehkä ostaa mulle laukku, jos löydetään. No ei kyllä. No ei sitä, mut siis kentällä. Mulle käy, jos te haluaa. Tässä on kontenttia kun nenä niistä, kun mehu niistä. Mä ostin croissantin ja sit jotain muuta. Ihan nopea. Eli siis juttu on siis se, että me ollaan siis täällä siis tuolla... kun Madde piti alun perin mennä sillä ollaan British Airwaysilla. Mut sit se ehdoin tahdon halusi tulla sen Ryanairille, en ihan tiedä miksi, mut joo, koska kuka tulee vapaasti sen Ryanairille. Niin sitten siis mä olin ostanut mun ja Kaisla liput. Ja sitten joskus Kaisla laittaa sen meidän ryhmään, että niin mä oon tässä meidän lentoon. Mä oon tässä meidän lentoon siellä Dublinissa. Madde vastaa siellä jotain, mä oon siellä juutata. Se ei kyllä ihan se tämä aika sitten ollut tälleen by the way. Mä tuun vähän jälkijunassa sitten tätä. Niin me sitten siitä figure outattiin, että mehän ollaan sitten eri lennoilla. Joo. Että hyvin meni tämäkin, mutta sentään nähtiin siellä kotimaassa eikä vasta täällä. Mutta tänään nyt sitten me mennään siellä lentokentälle samaan aikaan. Ja Madde sitten vähän jälkijunassa tulee sinne, mutta ei meillä ole mikään kirkko, koska It's All Nighter Part 2. Mä tein vaan säästää sinne koneeseen vähän tilata ja ekoille. Joo, just näin. Sitten nyt on vartija kattoo minua kuvailemaan sitä, mutta joo. Ei sitten olekaan saman lennolla, että hyvin meni. Joo. Mut sit päästään kuitenkin yhtenä All Nighter vetää taas siellä kentällä. Ainakin tullaan samalle terminaalille. Ja sitten yritetään sieltä löytää jotenkin sinne Dublinin jokaisessa perseessä. Mähän taisin tähän päivittää, että kun Maddehan osti niitä laukkuja niinku vaikka muillekin jaettavaksi. Niin me ostettiin Primarkissa sitten uusi matkalaukku. Uuden laukun voimalla.
sitten Ryanairia kohti. Siis nää on niin oikeesti kun nää on nää kynnet. Hei mäkin ostin muuten kynnet. Mä oon ikinä ollut kynnet. Siis oikeesti joo, toinen juttu myös siis. Siis Matti on influensannut meitä niin paljon. Siis kun me tavattiin, niin mulla oli basically ruskeat hiukset. Mä en ikinä ollut elämässä käyttänyt itse ruskettavaa. Ja nyt mulla on valennettu. Mä oon värjännyt itse hiukset. Mä oon värjännyt itse hiukset. Mä käytän itse ruskettavaa. Ja nyt mä ostin jopa ekaa kertaa tekokynnet. Sitten Kaislan alkaa käyttää itse ruskettavaa. Se harkitsee hiusten värestä ja silloin nyt myös nyt kynnet niinku messissä. Että tää on nyt influensannut meitä ja huolet. Me näytään ihan kohniu kaikki vaan samalta. Ja 3 basic bitchiä, että eikö sanota meidän mitä enemmän hengaa Teamsen kanssa, enemmän sulla näyttää niiltä. Ja nyt tässä on siis tämmönen operaatio, että kun oli niitä laukkuja niin paljon, niin moi guys, me selvittiin bussiin. Madde veti pillimehuja ja olisi halunnut ottaa taksiin. Mehu veti pillimehuja, koska se ei halunnut ottaa taksiin. Mutta bussissa ollaan. Saatiin joku alennus ryhmäjutusta. Ja joo. Selvitäänkö elossa? Ei. Niin, sitten käyttää koko jono turhaan. Madde on jätetty taakse. Madde jäi sinne ja busilla lähtee siis lento vasta 15.11 ja meillä lähtee siis 20.7. Niin sit se yritti viedä niitä meidän laukkuja sinne, mutta joskus 5 siellä sanottiin, että 7 voit tuoda nämä laukut tänne, että ei tässä midi, mutta ollaan mennyt turvasta ja kaupassa käyty ja meidän gate-info tulee joskus 15 minuutin päästä. Moi guys, löydettiin portille. Mä vähän kuumottelen tän mun kassin kanssa, kun tää ei oo ihan Ryanair approved, mutta katsotaan. Irtos 20. Mä tykkään tässä Ryanairissa, kun siis tuolla taululla lukee, että gate closed. Ja nää ei oo vielä edes aloittanut. Me pitäis lähtee 4 minuutin päästä. Ja siis noi ihmisiä vie vähän aikaa kävely tuossa koneessa ulos, niin edellisesti, joka tuli tänne. Ja siis ne vaan odotuttaa ihmisiä tuossa jonossa, on meidän josta mennä sinne. Hyvä lentofirma. Mut onneksi ei oo kiire, koska Irlannissa vaan all-nightereita. All-nighter, ei kiire. Gängi on koossa, mä oon niin ylpeä Maddessa, että se selvisi tänne. Ja tässä olisi siis niinku tän yön hotelli. 5 tähden. 5 tähden hotelli olisi niinku tässä näin.